Kiitos paljon Tania ja oikein hyvää huomenta kaikki yhdessä aikuisuuteen elämässä eteenpäin J-hankkeen kick-off-tilaisuudessa kuulolla olevat. Teitä on siellä käsitykseni mukaan runsas joukko ja hienoa, että tämä aihe kiinnostaa näin monia. Eli olen Susanna Hoikkala ja työskentelen neuvottelevana virkamiehenä sosiaali- ja terveysministeriössä lapset ja nuoret yksikössä. Ja minulle kuuluu lastensuojeluun liittyvät asiat. Roolini tässä J-hankkeessa on myös sellainen, että toimin tämän hankkeen valvojana ja sillä tavalla olen seurannut tämän hankkeen käynnistymistä tässä kovin kiinnostuneena. Tässä avauspuheenvuorossa nostan esiin ihan muutamia keskeisiä asioita, joita niin kuin täällä kansallisen tason näkökulmasta on meneillään ja yritän luoda kuvaa vähän siitä laajemmasta kehyksestä, jossa tämä J-hanke tulee toteutumaan. Ja tämä hankehan edistää haavoittuvassa asemassa olevien nuorten tukemista aikuisuuden alkutaipaleella ja tähtää siihen, että he saisivat mahdollisimman hyvät valmiudet itsenäiseen elämään. Tutkimuksesta tiedämme, että onnistunut aikuistumisen tuki vähentää syrjäytymistä ja huono-osaisuuden ylisukupolvisuutta. Ja samalla tiedämme myöskin sen, että nämä aikuistumisen tuen palvelut ovat usein hyvin hajallaan, jolloin nuorelta, itsenäistyvältä nuorelta edellytetään todella hyviä niin kuin navigointitaitoja palveluviidakossa. On tunnistettu, että he tarvitsevat niin kuin vankkaa ja nuorikohtaisesti räätälöityä tukea itsenäiseen toimijuuteen, opiskeluun, työelämään siirtymiseen ja ylipäänsä yhteiskuntaan integroitumiseen. Ja tämän J-hankkeessa on keskeistä oikeuksien ja yhdenvertaisen kohtelun toteutumisen tukeminen siten, että palveluja uudistetaan nuorilähtöisesti. Ja tämä on äärimmäisen tärkeä tavoite. Nyt on valitettavasti teknisen häiriö, eli nämä slaidit eivät vaihdu. Eli otetaanko... Ei. No itse asiassa mä olen vielä tässä ensimmäisellä slaidilla, että no sitten pahoittelut. Tämä on vähän pitkä intro, mutta toivottavasti ei haittaa. Eli olin tässä vielä niin kuin toteamassa tästä niin kuin osallisuuden merkityksestä tässä J-hankkeessa. Eli se on keskeinen kulmakivi ja äärimmäisen tärkeä ulottuvuus herkässä elämänvaiheessa olevien aikuistuvien nuorten mukaan ottamisessa. Kokeillaanko nyt, toimiiko toinen dia? Se ei ainakaan tähän, no niin, nyt vaihtui ainakin minun näytölle. Toivottavasti myös siellä kuulolla olevat näkevät tämän. Eli tähän halusin nostaa esiin ihan tätä lainsäädännöllistä kehystä, missä tämä J-hanke toteutuu ja asemoituu. Eli tässähän on tosiaan tavoitteena kehittää näitä lastensuojelulain mukaisia jälkihuollon palveluja ja sitten kotoutumisen edistämisestä annetun lain mukaisia tukitoimia. Eli tämä J-hanke niin kuin asemoituu kahden eri hallinnon alan ja kahden eri lainsäädännön piiriin. Eli lastensuojelun jälkihuolto kuuluu meille sosiaali- ja terveysministeriölle, kun taas tämä kotoutumista edistävän lain mukaiset tukitoimet sitten työ- ja elinkeinoministeriön hallinnon alalle. Ja ajatellaan kuitenkin, että niiden kehittäminen yhteisessä hankkeessa voi tuottaa hyvinkin niin kuin hedelmällisiä avauksia ja tulokulmia ja näkemyksiä siihen, että miten näiden nuorten aikuistumisen tukea voidaan parhaalla mahdollisella tavalla tukea. Eli molemmissa on kuitenkin kyse erityisen yhteiskunnallisen tuen tarpeessa olevien nuorten aikuistumisen tukemisesta. Ja nämä lastensuojelulain jälkihuollon palveluthan, niissä kyse on ennen kaikkea sijaishuollossa tai sitten pitkässä avohuollon sijoituksessa olleille lapsille ja nuorille tarjottavista palveluista. Ja niiden tarkoituksena on tukea kotiutumista lastensuojelun sijaishuollosta tai tukea nuorten itsenäistymistä. Ja nämä lastensuojelun jälkihuollon palveluthan koskee kaikenikäisiä, mutta tässä J-hankkeessa keskitytään nimenomaisesti nyt näihin itsenäistyvien tai jo aikuistuneiden nuorten jälkihuollon kysymyksiin.
No sitten kotoutumisen edistämisestä annetun lain mukaisten tukitoimien piiriin tulevat sitten alaikäisinä ilman huoltajaa maahan saapuneet nuoret. Eli tunnistetaan, että heilläkin on erityisiä tarpeita, tuen tarvetta ja palvelutarpeita vielä täysi-ikäistyttyään, erityisesti asumisen, koulutuspolkujen sekä talouden ja arjen hallinnan osalta. Mut että tässä olen nostanut esiin nämä merkittävät ikärajamuutokset, jotka on tehty kummankin lainsäädännön mukaisiin palveluihin, eli lastensuojelun jälkihuollon ikäraja nostettiin 1.1.2020 voimaan tulleen lastensuojelulain uudistuksen myötä siitä 21 ikävuodesta 25 ikävuoteen. Ja tämä vastaava ikärajanosto tehtiin sitten vähän myöhemmin vuonna 2022, eli 15.7. Se haluttiin nostaa sitten samansuuntaiseksi kuin nämä lastensuojelun jälkihuollon palvelut. Että samalla kun tätä kotoutumisen edistämisestä annettua lakia uudistettiin, niin selkeytettiin myös näitä kotoutumislain mukaisen tuen ja lastensuojelupalvelujen suhdetta. Eli näissä jälkimmäisissä ei ole kyse niin kuin lastensuojelun palveluista. Ja tätä selkiytystä tehtiin muun muassa siten, että nämä lastensuojelun palveluihin rinnastettavat toimenpiteet, viittaukset lainsäädännössä niin kuin tähän muotoiluun, niin ne korvattiin viittauksella sosiaalihuollon palveluihin ja muihin tukipalveluihin. Eli tämä suhde ei ollut ihan selvä, mutta että sitä pyrittiin sitten tuossa lain muuttamisen yhteydessä selkiyttämään. Mutta että kuten totesin, niin todella molemmissa on kyse kuitenkin erityisen yhteiskunnallisen tuen tarpeessa olevien nuorten aikuistumisen tukemisesta. Mennään seuraavaan diaan. Eli meillä ministeriön keskeisenä tehtävänä on toki niin kuin lainsäädännön valmistelu ja hallitusohjelman toteuttaminen, ja olen tähän nostanut nyt pääministeri Sanna Marinin hallitusohjelmasta kolme kohtaa, jotka niin kuin nivoutuvat tähän J-hankkeen tematiikkaan. Eli meiltä hallitusohjelmasta löytyy kirjaus lastensuojelun jälkihuollon kehittämisestä, eli kehitetään lastensuojelun jälkihuoltoa, annetaan nuorelle riittävä tuki matkalla aikuisuuteen. Ja tämä on sellainen kirjaus, mitä nyt sitten tässä J-hankkeessa tullaan toteuttamaan. Meiltä löytyy hallitusohjelmasta myös kirjaus kotouttamistoimien uudistamistarpeita koskien. Eli siellä on todetaan näin, että hallitus laatii kotouttamistoimien uudistamistarpeista kokonaisvaltaisen toimenpideohjelman eduskunnan hyväksymän tarkastusvaliokunnan mietinnön pohjalta. Ja mä palaan näihin kirjauksiin vielä vähän tuossa myöhemmin. Kolmanneksi asiaksi nostin hallitusohjelmasta tämän parlamentaarisen komitean valmistelun kansallisen lapsistrategian luomiseksi. Ja tämä työhän on edennyt siten, että tämä lapsistrategia, kansallinen lapsistrategia julkaistiin helmikuussa. Ja sen tavoitteenahan on toimia hallituskaudet ylittävänä ja eri hallinnon alat yhdistävänä lapsi- ja perhemyönteisen Suomen visiona. Ja tässä lapsistrategiassa on huomioitu niin syrjinnän ja eriarvoisuuden torjunta kuin haavoittuvassa asemassa olevien lasten tarpeet ja tilanteet. Ja tämä on niin kuin tärkeä tämä kansallinen lapsistrategia ja siinä tehdyt kirjaukset juurikin sen laajan kuvan luomiseksi siitä, mitä ajattelemme, että lapsi- ja perhemyönteinen Suomi sitten voi ja voisi olla ja luoda pohjaa sitten turvalliselle aikuistumiselle. Mennäänkö seuraavaan diaan? Eli tässä on lyhyesti koottuna nyt tätä ajankohtaista tästä lastensuojelun jälkihuollon kansallisesta kehittämisestä. Eli teille saattaa olla monelle jo tuttu entuudestaan tämä
tämä sosiaali- ja terveysministeriön asettaman lastensuojelun jälkihuollon uudistamistyöryhmän työ ja sen keskeiset ehdotukset. Eli tämä uudistamistyöryhmä luovutti raporttinsa keväällä 2019. Ja tässä uudistamistyöryhmässä nostettiin keskeisiksi ehdotuksiksi se, että aikuistumisen tukemisesta tulisi säätää erillislaki, joka tukee nuoria aikuisia, jotka ovat aikaisemmin olleet lastensuojelun sijoittamina tai muuten rinnastettavissa tuohon ryhmään. Ja siellä on työryhmän raportissa tarkemmin sitten määritelty tätä keskeistä ehdotusta. Ja tätä uuden lainsäädännön toimeenpanoa tultaisiin sitten tukemaan erillisellä aikuistumisen tuen ohjelmalla. Ja tärkeänä ehdotuksena tämä uudistamistyöryhmä nosti myös sen, että tätä jälkihuollon taloudellista tukea tulisi arvioida uudelleen näiden nuorten aikuisten osalta ja uudistaa se aikuistumisen taloudelliseksi tueksi. Tätä erillislakia ei olla vielä alettu valmistella, eli sitä siihen liittyvää työtä meillä ministeriössä ei ole vielä käynnissä, mutta että tässä uudistamistyöryhmässä luonnosteltu näkymä tästä aikuistumisen tuen ohjelmasta on ollut sellainen, mikä tässä tulee kehystämään myöskin tämän J-hankkeen kehittämistyötä, eli sillä tavalla tämä on ollut tärkeä työ ja nämä ehdotukset sitten myöskin tälle nyt tänään käyntiin polkaistavalle hankkeelle. Lastensuojelun jälkihuoltoon liittyviä asioita on huomioitu myös 2019 syksyllä sosiaali- ja terveysministeriön ja Suomen Kuntaliiton julkaisemassa lastensuojelun laatusuosituksessa ja sijaishuollon laatukriteereissä. Eli siellä laatukriteereissä on yksi nimenomainen kriteeri numero 11, jossa tätä itsenäistyvän nuoren tukea ja palvelua jälkihuollon kautta tapahtuvana on nostettu esiin. Eli siihen kannattaa tutustua, jos vielä ei ole siihen sijaishuollon laatukriteereihin ja ylipäänsä lastensuojelun laatusuositukseen tutustunut. Sitten kolmantena asiana tässä niin kuin ajankohtaisasioissa on hallituksen esitysluonnos lastensuojelulain muuttamisesta. Sosiaali- ja terveysministeriössä työskenteli lastensuojelun vaativan sijaishuollon uudistamistyöryhmä ja tämä työryhmä luovutti raporttinsa viime syksynä. Ja tämän työryhmän ehdotukset sisälsivät myös ehdotuksia lastensuojelun jälkihuollon sääntelyä koskien. Ja tämän lastensuojelun vaativan sijaishuollon uudistamistyöryhmän ehdotukset olivat tuossa vuodenvaihteessa lausuntokierroksella ja saadun lausuntopalautteen pohjalta ja virkamiesvalmisteluna sitten tätä lastensuojelulain muuttamista koskevaa hallituksen esitysluonnosta on viety eteenpäin. Ja tämä nyt työstetty hallituksen esitysluonnos on parhaillaan lausuntokierroksella ja tuossa on linkki siihen lausuntopyyntöön ja sieltä löytyy myöskin sitten tämä hallituksen esitysluonnos. Se sisältää edelleen lastensuojelun jälkihuollon sääntelyä koskevia ehdotuksia, eli siellä on nostettu esille muun muassa tällaisia asioita, että jälkihuollon tarpeen kartoittaminen ja jälkihuoltosuunnitelman alustava laatiminen olisi aloitettava viimeistään vuosi ennen sijaishuollon päättymistä, jotta jo sen sijaishuollon aikana kyettäisiin vahvistamaan nuorten toimintakykyä ja itsenäistä toimijuutta. Sen lisäksi siellä ehdotetaan sääntelyn täsmentämistä erottaen tämän lapsen ja nuoren jälkihuollon sisällöt toisistaan. Viittasin tuossa aikaisemmin siihen, että lastensuojelun jälkihuollon palvelut koskevat niin kuin kaiken ikäisiä, ei pelkästään itsenäistymisvaiheessa olevia nuoria. Ja tätä on haluttu nyt niin kuin tarkentaa myöskin sellaisella ehdotuksella lastensuojelulain säädäntöön, että tehtäisiin selkeämmin eroa tästä niin kuin selkeästi nuoremman lapsen ja sitten aikuistumisvaiheessa olevan ja sijaishuollosta itsenäiseen omaan elämään itsenäistyvän nuoren täysi-ikäisen jälkihuoltopalvelut.
palvelujen välillä. Eli tunnistetaan se, että etenkin nyt, kun tämä jälkihuollon ikäraja on noussut sinne 25 ikävuoteen, niin ero alaikäisen tai täysi-ikäisen jälkihuollossa olevan asiakkaan kohdalla eroaa selkeästi toisistaan. Mennäänkö seuraavaan diaan? Tuolla aikaisemmin nostin pääministeri Marinin hallitusohjelmasta tämän hallituksen selonteon kotoutumisen edistämisen uudistustarpeista. Ja tässä on ihan lyhyesti tämän selonteon valmistelusta. Sitä on tehty hallinnon rajat ylittäen ja myös sosiaali- ja terveysministeriön asiantuntijoita on ollut tässä työssä mukana, mutta tässä on pääkoordinaation vastuu työ- ja elinkeinoministeriössä. Ja tätä selontekoa koskeva luonnos on ollut lausuntokierroksella aikaisemmin tässä keväällä. Ja se, minkä takia mä nyt tähän selontekoon haluan vähän kiinnittää huomiota tässä yhteydessä, on se, että tässä luonnoksessa on huomioitu myös ilman huoltajaa maahan saapuneiden erityiset tarpeet. Ja työ- ja elinkeinoministeriöstä saamani tiedon mukaan tämä selonteko on tarkoitus antaa eduskunnalle vielä nyt tässä kevään aikana, eli todennäköisesti toukokuussa. Ja tässä luonnoksessa on ehdotettu tätä niin kuin alaikäisenä ilman huoltajaa tulleiden palveluiden järjestämisen uudistamista. Sitä varten tulisi niin kuin perustaa ja valmistella monialainen työryhmä. Eli siinä luonnoksessa on ehdotettu sitä, että näitä heille suunnattuja palveluita tulisi kehittää siten, että huomioitaisiin vahvemmin myös tämä sosiaalihuollon viitekehys. Eli se, että miten tässä heille tarjottavissa palveluissa voidaan sitten huomioida yksin tulleiden lasten ja nuorten niin kuin tällaiset hoitoon, huolenpitoon ja kehityksen turvaamiseen liittyvät erityistarpeet. Mutta että tästä selonteosta en tässä vaiheessa totea enempää, mutta että on tärkeää tunnistaa, että tämä asia on nyt myöskin agendalla ja on mahdollista, että asia etenee sitten myöskin tämän J-hankkeen aikana ja tässä on hyvää sellaista yhteistä pintaa myöskin sitten näiden ihan palvelujen kehittämiseen. Mennäänkö seuraavaan diaan? Eli tähän olen vielä sitten meidän hallinnon alalta, eli sosiaali- ja terveysministeriön kehittämistyöstä nostanut sellaisia keskeisiä asioita, jotka linkittyvät niin kuin lastensuojelun sijaishuollon ja sillä tavalla myös lastensuojelun jälkihuollon kehittämisen yhdyspinnoille. Eli meillä on menossa tällä hetkellä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelma, ja tässä muutosohjelmassa kehitetään perhekeskuksia, matalan kynnyksen päihde- ja mielenterveyspalveluja osana tätä tulevaisuuden sosiaali- ja terveyspalvelujen keskus- tai sote-keskusohjelmaa. Eli tämä niin kuin matalan kynnyksen ja varhaisen vaiheen kehittämistyö tapahtuu siinä. Ja osana tätä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmaa meillä toteutetaan myös lastensuojelun monialaisen kehittämisen alueellisia hankkeita, eli meillä on 5 alueellista hanketta, jossa sitten paneudutaan ennen kaikkea sitten lastensuojelun asiakkaana olevien lasten palvelujen kehittämiseen. Sen lisäksi on nyt tämän vuoden aikana menossa tällaisella sote-rakenneuudistusrahoituksella 3 niin sanottua osaamis- ja tukikeskuspilottia Pohjois-Pohjanmaalla, Pohjois-Savossa ja Varsinais-Suomessa. Ja niissä on tavoitteena kehittää sitten tätä niin kuin erityisen vaativaa tukea tarvitsevien palveluverkostoa sillä tavalla, että siellä pohditaan niitä keinoja, joilla saataisiin sellaista erityistä osaamista edellyttäviä asiantuntijaverkostoja kehitettyä ja sillä tavalla sinne sitä kautta vahvistettua myöskin sitä tukea sitten näihin perustason palveluihin. Ja näiden pilottien koordinaation tueksi STM on juuri asettanut sen koordinaatioryhmän, eli tässä on myös tavoitteena sitten kehittää tätä kansallista näkyä siihen, että miten näissä niin kuin
tulevilla yhteistoiminta-alueilla sitten tätä niin kuin kaikkein vaativimman tuen organisointia voidaan tehdä. Sen lisäksi tällä sote-rakenneuudistusrahoituksella rahoitetaan lastensuojelun sijaishuollon järjestämisen sähköisen ratkaisun pilotointia, tällaista niin sanottua lasterihanketta, ja siinä hallinnoijana toimii Keski-Uusimaa. Ja halusin tähän myöskin nostaa myös tämän väkivallaton lapsuustoimenpidesuunnitelman ja sitä koskevan työn, eli siellä on sisältöjä myöskin muun muassa sijaishuollon kehittämiseen, ja näillä kaikillahan on sitten yhteys myöskin siihen turvalliseen aikuisuuteen siirtymiseen ja aikuistumisen tuen polulle saattamiseen sijaishuollon piiristä. Mutta että tällaisia asioita meillä on nyt tällä hetkellä menossa STM:ssä ja tosiaan TEM koordinoi tätä hallitukselle eduskunnalle annettavaa selontekoa kotoutumisen edistämisestä. Ja oikeastaan näillä sanoilla voidaan mennä viimeiselle dialle ja toivottamaan kaikille oikein aurinkoista kevättä, intoa kehittämistyöhön ja näinä päivinä on vakiintunut tapa todeta ja toivottaa meille kaikille hyvää terveyttä, ja niin aion minäkin tehdä, eli toivotaan, että pysytään kaikki terveinä. Kiitos paljon.